Hyvinvointivalmentaja Jari Kenttämaa tästä terve. Tänään tulin käymään läpi ihmissuhdeaiheisiin liittyviä asioita. Pääasiassa minulla on tässä avoimia kysymyksiä tähän alkuun pari kappaletta, joihin lähden sitten kerronnallisen tarinan mukaan hieman vastailemaan ja tuomaan niitä omia näkemyksiä. Kamppailetko sä ihmissuhteessa? Koetko sä jonkinlaisia haasteita sinun tunnetyöskentelyssä? Mikäli vastasit kyllä jompaan kumpaan näistä, niin kannattaa pysyä vielä kuulolla jonkin matkaa. Keskimäärin vuorovaikutuksessa ensimmäinen virhe on se, että lähdetään inttämään tuota toisen osapuolen mielipidettä vastaan tai pahimmassa tapauksessa ei edes kuunnella hänen ajatuksiaan. Kun ajatellaan, niin toimivien ihmissuhteiden takana piilee yleensä jokin teema, joka kannattelee näiden kahden ihmisen välillä sitä ihmissuhdetta. Ja oletko sä valmis selvittämään, mikä tuo teema voisi sinun ihmissuhteessa olla? Toimivat ajatus- ja uskomusmallit voidaan rakentaa uudelleen. Sellaisista materiaaleista, jotka kantaa sen pohjarakenteen ja valon päälle kertyvän massan hieman vankemmin. Kun ajatellaan, niin ihmissuhteet muodostuvat yleensä jonkin asteisesta tiimityöstä. Ja tietysti tuossa tiimityössä sen tavoitteen tulee olla yhdenmukainen. Ja silloin voi keskittyä siihen olennaiseen, eikä sellaiset sudenkuopat jää sitten huomaamatta, vaan ne työstetään siinä ohella koko ajan pois. Ja keskimäärin toimiva vuorovaikutusmalli tai toimivat vuorovaikutusmallit voi löytyä ihan kulman takaa. Toisinaan niitä sopivia ratkaisumalleja täytyy kuitenkin kokeilla ensin käytännössä, että nähdään se, että se aika ja energia ei mene pelkästään siihen arjen haasteista selviämiseen. Keskimäärin ihmissuhteiden osapuolten on siis sitouduttava sinne samaan tavoitteeseen, ja kaikkien tekeminen on oltava yhdenmukaista. Sitten kun mietitään sitä, niin yhteistyökumppani voi tosiaan vaatia tarkasti sen, mitä hän haluaa tuolta ihmissuhteelta saavuttaa. Eikä se välttämättä silti ole tarkoitus olla mikään uhkavaatimus. Sitten kun ajatellaan, niin maailma on täynnä hienoja esimerkkejä toimivista ihmissuhteista. Ja jokainen ihmissuhteen yhteinen vuosi on osoitus saavutuksesta. Kuitenkin ne toimivat tulokset syntyvät siellä arjen jokaisessa päivässä. Pienen tähtäimen ja ponnistuksen tuloksena. Siksi olenkin luonut tällaisen ilmaisen kartoituksen, jossa minulla on pääaiheena 4 teemaa tai 4 aluetta, jotka liittyvät ihmissuhdehaasteisiin ylipäätään. Ensimmäisenä siellä on oikeastaan tuo mentaalisten haasteiden selvittäminen. Ja toisena siellä on tunnetyöskentelykartoitus. Ja kolmantena siellä on sitten se ajatus- ja uskomusmallien työstäminen. Ja 4. on sitten se kehotyöskentelyalueet. Ne kehotyöskentelyalueet, jotka helpottaa siellä arjessa toimimista ja tuopii niitä hyviä arvoja sinne arkeen. Ajatuksena on, että lähdetään suunnitelman mukaan käymään näitä kaikkia osa-alueita läpi. Toki jos siellä jo osa-alueista on sulla kunnollista ja koet, että et tarvitse välttämättä kaikkia osa-alueita, niin sitten voidaan räätälöidä sinne sinulle sopiva kokonaisuus. Ja lähdetään sitten kokeilemaan niitä käytännössä. Ja siellä on semmoisia seurantaa helpottavia mittareita, joita sitten työstetään aina tiettyjen aikavälien jaksoissa yhdessä. Semmoinen ajatus oikeastaan tähän väliin. Minä laitan linkin tähän videon alle, josta voi varata ajan tuonne kartoitukseen. Nettejävaraus oikeastaan. Ja jos sitten tulee jotakin mieleen kysyä, niin aina voi soittaa, niin selvitetään niitä ongelmakohtia sitten läpi ja mietitään sitten yhdessä sitä, että voisinko minä olla se oikeanlainen henkilö sinun avuksesi näissä ihmissuhdehaasteissa, joita sinä koet siellä tällä. Ja muita ajatuksia oikeastaan tähän väliin. Jos haluat minua seurata, niin Instagramissa pyörii päivityksiä, Facebookissa pyörii päivityksiä ja YouTube-tilillä pyörii päivityksiä. Niin kannattaa laittaa ne kanavat seurantaan.
siellä käyn erilaisia aihealueita läpi, niin sieltä saa myös ihan ilmaiseksi niitä vinkkejä ja ajatuksia poimia ja näette sen minun tavan toimia. Teos, eipä mulla oikeastaan muuta. Onnea ja menestystä sinun ihmissuhteisiin. Voi hyvin, elä terveenä ja palataan